Stefan Lasse taklaa sinne Hämäläisen laitaan. Hämäläinen kompuroi puolittain itse ja yhä tapahtuu kuvan ulkopuolella. Sillä Saarelainen ja kumppanit, homma kuitenkin laukeaa nopeasti. Toisen erän viimeinen minuutti käyntiin ja paitsiosta vihelletään peli poikki. Luvalla sanoen hieman sekavahko vaihe kyllä tähän toisen erän loppuun käynnissä. Siinä Lassen vastaan Saarelainen. Ja Finley käy hieman muistuttelemassa. Joe Finley, Washington Capitalsin ensimmäisen kierroksen NHL-varaus aikoinaan reilut 10 vuotta sitten. Ja edelleen Joe Finley ja Petri Matikainen käyvät ystävällistä torstai-illan keskustelua. Pasi Nurminen käy vielä rauhallisena. Takaletti vain hulmua, kun Nurmisen pää kääntyilee ympäri ja ämpäri. Joe Finley lentää tästä pelistä ulos epäurheilijamaisen käytöksen takia. Viimeinen rangaistusta kärsii 27 Henri Tamminen.